sanomattomia sanoja. Puhetta, joka ei merkitse mitään. Katse, joka on niin keinotekoinen, että katsoja itsekään ei enää ymmärrä oman katseensa merkitystä. Lupauksia, joita ei aiota täyttää tai joiden sisältöä ei uskalleta edes paljastaa omalle itselleen. Ihmisiä, jotka ovat tottuneet huijaamaan toisia ihmisiä. Ihmisiä, jotka ovat ammattihuijareita. Kuinka sinä kutsuisit heitä? Kutsuisitko heitä teelle tai kahville? Antaisitko pullaa kanssa? Sitä he tahtovat. He tahtovat sinun pullasi, sinun kahvisi, sinun teesi. Mutta he eivät välitä sinusta. Siksi sinun tulisi olla varuillasi. He haluavat sinun äänesi, mutta he eivät halua sinun sydäntäsi. He osaavat puhua kauniisti ja tarvittaessa mielessään he saattavat saman tien mielessään kirota itsensä ja sinut. He ovat saaneet koulutusta. He ovat ammattihuijareita. Heillä voi olla kaunis hymy tai sitten ei. Heidän katseensa on luotu sitä varten, että se saisi aikaan tietynlaisen mielikuvan. He antavat sinun ymmärtää, että olet vapaa valitsemaan heidät. He eivät ole ainakaan huonompia kuin toiset tai taitavat olla paljon parempia. Kun he saavat sinun äänesi, niin sen jälkeen he kokevat olevansa sinusta vapaa. Sinulla ei ole mitään mahdollisuutta vaikuttaa heidän ajatteluun, päätöksiinsä ja heidän tulevaisuuteensa ainakaan pitkään aikaan. He ovat syntyneet, he ovat eläneet, mutta niin olet sinäkin. Sinun elämäsi on arvokasta. Mutta muista, että he eivät arvosta sinua. Sinä olet heille vain yksi ääni muiden joukossa. Heillä on tavoitteet, jotka ovat hyvinkin itsekkäitä. He ovat pelureita. Haluatko sinä olla pelissä mukana? Meidän täytyy toivoa, että jonakin päivänä meillä voi olla johtajia, jotka ovat sellaisia, että he välittävät oikeasti niistä, joita he johtavat. Sellaisia henkilöitä, jotka pyrkivät valtaan, jotka pyytävät ääneesi. Sen takia, että he välittävät sinusta, eikä sen takia, että he haluavat vain äänesi päästäkseen jälleen itse ääneen. Kun kuuntelet heitä, mieti, mitä he edustavat. Edustavatko he oikeastaan mitään? Edustavatko he edes itseään? Koska onko heillä selkeää minä kuvaakaan. He ovat pyrkyreitä, he pyrkivät huipulle, niin korkealle kuin suinkin, mutta onko heillä vastuutuntoa? Onko heillä ymmärrystä siitä, että se tehtävä, mihin he pyrkivät, se olisi palvelutehtävä? Jääpäs ystävä miettimään näitä. Kun eteenpäin kuljet.
Toivotaan, että eräänä päivänä meillä on mahdollisuus siihen, että meillä on myöskin käytössä johtajia ja poliitikkoja, jotka oikeasti olisivat vilpittömiä. Kiitos sinulle ja voit tilata tämän kanavan, niin mietitään jatkossakin näitäkin asioita ja kommentoi ja peukuttakin saa. Mietitään, missä olemme menossa ja missä olemme nyt ja mihin olemme menossa. Kiitos paljon. Hei hei!